Mä tunnen sen jo kasvavan. Ja se siitä. Tosiaan, seuraavaksi lähdetään kantoon. Ja siitä kertoo enemmän meille Koivuklapi ja Stupi Here. Olkaa hyvä. No niin, oikein hyvää päivää. Eli tällä kertaa olisi sitten luvassa Pokemon Red and Blue ja tarkemmin Pokemon Red. Ihan hirveitä eroja Redin ja Bluen välillä ei oo. Paitsi että tiettyjä Pokemonia löytyy paremmin eri paikoista näihin pelien välillä ja tietyt Pokemonit on ainoastaan Redissä saatavilla, tietyt on ainoastaan Bluessa saatavilla. Ja Stupi, sinä olit kehitellyt tähän jonkun oikein hyvän esittelyn tälle Pokemon Redille. Antaa kuulla. Mitäköhän mä oon puhunut? Mä en kyllä muista. Etkä muista, minä muistan. Anna vihje. Eli Pokemon Red on se peli, joka oli ysärilasten suosikki ja... Ysärilasten suosikki ja Petan vihaama. Juuri näin. Elikkä... Petahan on tunnetusti ollut Pokemonia vastaan, koska Peta pitää tätä hienoa pelisarjaa eläinrääkkäyksenä. Ja että se opettaa pahoja arvoja, mutta kyllähän kaikki ysärilapset tietää, että ne on ihan väärässä. Ja tottahan tämä tuo myös paljon muistoja omille koulupäiville, kun siellä jokainen toi oman rattatantaa oman ekansin sinne välitunnille ja... Siellä sitten oli näitä Pokemon-tappeluita ja yleensä se kyllä oli se voitti, joka toi sen Geoduden aina sinne esille. Mutta mitä puhetta ennen runi alkua. Niin ihan vaan varmistus mielessä tehdään hard resetti. Ja vaihdetaan väripalettia. Ja tässähän nyt emulaattorilla ei valitettavasti ole näitä originaaleja Game Boy värimahdollisuuksia tarjolla. Siis siinä mielessä, paitsi että oliko se niin, että ne vaihtuvat väripaletit lisättiin vasta Nintendo-versiolle. En muista ihan tarkkaan, mikä oli Game Boyn tilanne. Mutta tässä nyt käytetään tämmöstä vähän erinäköisempää väripalettia, ruskeeta, ja sille syy selviää pikkusen myöhemmin runiissa. Tämä nyt helpottaa yhtä paikkaa erittäin kummasti. Ja mitä tässä muuta tehdään vielä ennen aloitusta? Katsotaan asetukset kuntoon, eli nopeat tekstit, taisteluanimaatiot poikkeen ja taistelutyyli pidetään Shiftillä jonkun aikaa. Ja tämä siis tarkoittaa sitä, että me voidaan vaihtaa Pokemonia aina, kun saadaan tainnutettua vastustajan Pokemon. Ja me otetaan se myöhemmin pois päältä ihan vaan, että me saadaan nopeutettua niitä tekstejä. Ja aika lähtee käynti heti, kun me painetaan tästä New Game, eli minä voisin ottaa aloitukseen ihan lähtölaskennan. No, mä pistän täältä. Valmiina klapi. 3, 2, 1. Lenkille! Joo, tässähän nyt spiikataan, mitä pelissä Pokemonit on ja kysellään. Vanha tohtori kyselee, onko poika tyttö ja on unohtanut nimeä ja veljen poikaansakin nimeä ja ei kun sehän oli pojan poika. Ja näillähän on erittäin mielikuvitukselliset nimet. Ja ne on itse asiassa kaimoja keskenään. Meidän nimi on A. Ja itse asiassa tämä professorin veljenpojan nimi on myös A. Se oli pojan poika. Ja tällähän on myös syy. Se on yksi freimi per yksi tämmönen merkki. Joten mahdollisimman lyhyet nimet tarkoittaa vähemmän freimejä käytetty nimien kirjoituksessa.
Joo, ja mikäs meidän Pokemon-valinta oli? Ja syy sille. No ihan alussa valitaan Squirtle. Tätä ihan pikkusen keskittää tämän panna väärää nappia. Mä kerron ihan kohta. Eli sen takia, että se on vesityypin Pokemon, ja vesityyppiä on luonnollisesti erittäin hyvä kivityyppiä vastaan. Ja mikäs meillä on kivityyppiä? No ensimmäinen, tämä Gym Leader eli Brock. Ja sen lisäksi, tämä Squirtle on erittäin hyvä HM-höylä, eli Hidden Machine-höylä. Voidaan sille opettaa myöhemmin semmosia kykyjä, mitä me tarvitaan ihan väkisin, että me päästään peliin läpi. Ja varmaan joku, joka on vähän parempi Pokemonin runaaja kuin minä, niin huomaa jo, että minä en näitä menutuksia hallihe kovin hyvin. Muutamia sieltä täältä, mutta aika huonoa touhua. Mutta eiköhän me silti tätä ihan hyvää aikaa tulla saamaan. Onks meillä vähän huonot statsit? Vähän huono attakki näyttää olevan, mutta sen ei toivottavasti pitäisi haitata ihan hirveesti. Ei haittaa. Squirtle attakilla ei sinänsä ole ihan mahdottomasti väliä. Kun se spesiaali on hyvä, se on tärkein asia. Koska ihan optimaalisimmassa tilanteessa me halutaan, että Squirtle saa bubblella vettyä Onyxin kahteen isku. Eli me tuossa ensin testailtiin Raavalin kanssa meidän Pokemoneen ja nythän me lähdetään hakemaan. Näköjään ensin taistellaan joko pulua tai ratta tai näköjään pulua vastaan. Sitä me ei haluta. Lähdetään hakemaan professori Tammelle pakettia Viridian Citystä. Joo, ja tosiaan kun meillä ei runissa käytetä manippeja, niin näitä sattuu RNGstä kiinni, että kuinka näitä tappeluita tulee. Koitetaan vaan olla mennä mahdollisimman vähän näistä. Niin kuin varmaan kaikki silloin lapsena tai vaikka vähän aikuisempanakin on Pokemoneja pelannut. Ja tällä on syy, miksi me halutaan yksi Pokemon tästä reetiltä Nistiä. Ja syy on se, että meillä on ennen Brockia vain yksi pakollinen treeneri. Ja sillä on vain yksi Weedle. Siitä me ei saada ihan level 8. Joten meidän on pakko yksi villi Pokemoni tuosta reetiltä Nistiä. Ja mitä level 8 tekee, antaa Squirtlelle bublen. Bublehän on tietenkin vesityyppiä ja Pokemonissa kivet ei tykkää vedestä. Ei varmaan kauheasti oikeassakaan elämässä, kun vajoo järven pohjaa ja iso määrä vettäkin kuluttaa kallioa. Eli haettiin professori Tammelle paketti, ja sitten me käymme kuskaamassa se takaisin. Mä en oltais päästy tässä oikein eteenpäin, koska täällä vähän myöhemmin olisi ollut yksi tyyppi, joka on makoilemassa siinä tiellä. Ei olisi päästänyt meitä eteenpäin. Ei kun tässä saattaa ihmetellä, että miksi me mentiin tänne professorin taakse. No siinä on semmonen syy, että raivalin paikalle saapuminen ja pois lähteminen on pikkusen nopeampia tällä tavalla. Ja tässä professori kertoo meille, että ottakaa tästä Pokédexit ja lähtekää täyttämään Pokédexi kaikilla Pokémoneilla. Koska se oli hänen nuoruuden unelma, mutta nyt on liian vanha, ei onnistu. Ja meidän raivali sanoo, että mihinkä sinua nyt tarvittaa? Minä hoidan sen ihan itse. Ja sitten kun paketti on viety ja tehtävä saatu, sitten lähettävä taas kohti Viridian Cityä.
Mites meillä olikaan kaikkia alkupelissä, mitä piti napata? Itässä kaksi asiaa. Ja ensimmäisellähän me lähettää ihan tästä suoraan. Ja hyvällä tuurilla jopa toiselle, jos mä sattuu löytymme. Pokemon Redissä tämä oli muistaakseni Route 22 tai 23, joka on tässä. Se oli tässä pelin viimeisiä routeja, mihin mennään, mutta tässä 45% todennäköisyydellä me saadaan tältä urospuolinen Nidoran. Ja se mä ottaisin tästä nyt kyytti. Joko 3 tai 4 levelinen. Ja se on 2 levelinen, jota mä ei haluta. Ai. Ja tähän tosiaan, jos olisi vähän eri kategoria, tähän olisi manipulaatio, millä me saadaan aina level 4 Nidoran. Vaan preike. Ja sillä saadaan sopiva. Eli vähän vahingoitetaan sitä, että me saadaan todennäköisemmin se kiinni pokepallon. Sitten lähdetään kohti Viridian Forestia. Ja siellä on itse asiassa yksi, joka ainoastaan Pokemon Redissä ja Bluessa. Kuvataan tästä matkalta yksi botiani, jonka joku on jättänyt tän. Ainoastaan Redissä ja Bluessa on Viridian Forestissa semmonen ominaisuus, että tietynlaisissa ruuduissa kävellessä ei ikinä voi tulla vastaan encountereita. Ja me saadaan valtaosa sitä Viridian Forestista käveltyä niin, että sillä ei voi tulla encounterita vasta. Nättiä. Joo, ei ole mitään repeliä tässä. Tämä viimeinen sarake tässä on nyt semmonen, missä voi tulla vielä encountereita. Toivotaan, että ei tule. Tuo on se ainut mandatory treeneri. No. Mikä meidän täytyy tässä voittaa. Pari tailwhippiä, vähennetään defenssejä ja sitten vaan taklaillaan se hengiltä. Nämä Whittlen tekemät stringshottivuorot on ihan turhia, koska se jo valmis on nopeampi kuin me, niin se ei sinänsä tee yhtään mitään. Pelin AI on ensiluokkaista. Juuri näin. Jos tää Gen 1 vertaa myöhempiin generaatioihin, niin se kyllä huomaa paljon semmosia mielenkiintoisia eroja. Saatetaan ihan turhaa vetää jotain statusmoveja, tai jotakin semmosia, mitkä nyt ei sinänsä tee tilanteessa yhtään mitään. Ja siitä me saattiin nyt se level 8 ja saattiin Bubble auki. Niin semmonen hauska fakta pelistä, että tää on niin pakattu täyteen tää peli, että ei jäänyt mahdollisuutta tehdä kahta tallennusta. Myöhemmissä peleissä olisi ollut tarpeeksi tilaa tehdä kahta tallennusta, mutta se vaan jostain syystä on jäänyt, että on yksi tallennus myöhempiin peleihin. Ja tässä mainitakseni 0 encounteria Viridian Forestissa. Erittäin hyvä. Nyt joutuu uskottelemaan
chatille, että ei ollut manippi. No, sen manipulaation puutteen voin kyllä todistaa erittäin hyvin, kun on päässyt tämän Mount Moon. Siellä saatte nähdä 30 ja vielä toiset 30 tsubat. Eli tässä nyt tehdään semmonen pieni kiikka, että ennen Brockia vaihdetaan meidän johtavaksi Pokemoniksi Nidoran. Ja siihen on syynä se, että silloin kaikki expot, mitä me saadaan, jakautuu myös Nidoranille. Joo, eli me voitais käyttää täällä vaikka kaikki Pokemonit kentällä ja tuhota yhdellä, niin sit se jakautuisi kaikille. Mutta me ei tarvita niin montaa, kun meillä on Nidoran, joka sitä tarvitsee. Tässä välissä voisin sanoa, että meidän Squirrelilla on erittäin hyvä spesiaali, onneksi ei pitäisi olla ongelma. Ja tässä toivottavasti etämä käytä Baidia. Ei käytä, hyvä. Nyt se käytti, ei pitäisi haitata enää. Baidi on siis semmonen, joka kestää 2-3 vuoroa. Ja kaikki vahinko, mitä me tehdään Onyxiin sinä aikana, tulee meille tuplana takaisin. Se olisi ongelma, jos me ei saatais kaksotattua sitä. Tai jos se olisi käyttänyt sen tuossa ensimmäisellä vuorolla. Ja tässä nyt Brock kertoo meille yhden esseen asioista Boulder Badge. Ja seuraavaksi vielä essee aiheesta, mikä on TM34. Ja mitä nämä TM:t ylipäänsä on. Joo, nämä on semmosia kykyjä, mitä voidaan opettaa Pokemonille, ja ne on kertakäyttöisiä. Joo, ja tää... Harjoittelikko ilman flässiä menemistä? Itse asiassa harjoittelin sitä muutaman kerran, mutta en menisi vielä ihan takuuseen, että menisikö. Todennäköisesti menisi, koska se reitin periaatteessa näkee silti, ei vaan näe niitä treenereitä siellä. Ja treenerit muistan suunnilleen ulkko. Hyvä, että muistin. Käydään laittamassa battle-tyyli setille. Eli toisin sanoen, ei voida vaihtaa Pokemonia tuossa, aina kun saadaan joku treenerin Pokemoneista taintumaan. Joo, tällä säästetään aikaa, ettei tuu sitä ylimääräistä valikkoa aina. Aina, kun ollaan yksi saatu tainnutettua. Alkupeli on aika hidasta näiden fightteen kanssa. Myöhemmin rupee itemit lentelee ja Pokemonit kaatuilee. Eikä välttämättä ite meitäkään. Vaan kun me saadaan Nidokingille niin kova muu taitosetti. Niin kaikille, jotka on pelannut muita Pokemoneja ja uudempia Pokemoneja, niin tässä ensimmäisessä generaatiossa jotkut asiat käyttäytyy vähän eri lailla. Esimerkiksi jäätyminen ja statsitkin käyttäytyy hiukan eri lailla. Voisin tähän väliin sanoa, että jos joku tarkkasilmäinen tuossa äsken näki, meidän Hornattack missas. Hornattack on 100% osumistodennäköisyydeltä oleva liike. Ja mikä se aiheutti on niin sanottu Gen 1 miss. Se on pieni bugi koodissa, joka aiheuttaa 1/255 todennäköisyydellä, että kaikki liikkeet voi missata. Ja tässä tulee varmaan pelin pelottavin treineri. Hän kertoo, että sorsit on erittäin mukavia. Ja mikä tästä tekee erittäin pelottavaa on tämä rattata.
Tässä vaiheessa meillä on hyvin huonot statsit. Rattata, nopea Pokemon. Pystyy vähentämään meidän statseja teille vipillä, niinku just nyt. Ja sitten, no tämä on nopea Pokemon, joten täällä on aika iso krittitsänsi. Onneksi Rattata ei nyt tehnyt mitään muuta kuin yhden taklauksen ja pari teille vippiä. Eli se pelottavin osuus tästä on nyt ohi, mutta vielä tämä ekans kyllä voi tehdä jotakin juttuja. Toivottavasti se ei käytä wrappia, koska se on semmonen, joka kestää monta vuoroa, jonka aikana me ei voida tehdä yhtään mitään. Ei käyttänyt. Ei kerkee. Eli tuohon treeneri on kaatanut aika monta runia minulla. Ja itse asiassa siinä eka Bugcatcheria vastaan minä otin vielä tappelun aikana yhden Pokemon, ekon Potionin. Ihan vain varmuuden vuoksi. Koska meidän hopet oli kutosessa. Ja Caterpie olisi voinut vetää kritillä sen verran. Niin ihan vain maratoniturvallisuuden vuoksi teen sen. Joo, jos voi missata yhden katkaikata viidet jää sillä sekin käy, niin kyllä siinä vaiheessa voi jo ymmärtää tämä. Kakuna ja Metapod on semmosia Pokemon, että me haluttais mielellään itse tehdä krittejä niitä vastaan. Koska näillä on ainoastaan Harden, mitä ne tekee. Oho. Nyt vaan laitettiin väärämpää nuolta. Ei haittaa. Oli vaan yksi vuoro. Koitan ihan pikkusen saa sille viimeistä Bugcatcheria vastaan minun Horn Attackin. Koska Gen 1:ssään kritit on... Ne on semmosia iskuja, joiden todennäköisyys riippuu täysin base-nopeudesta. Ja mitä ne tekee? Ne tekee aina tupla damaken, ja ne ei ota huomioon mitään statsin muutoksia. Eli toisin sanoen, kaikki defensen muutokset, niitä ei oteta huomioon, mutta mitään myöskään attack-muutoksia ei oteta huomioon. Eli se on vähän kaksiteräinen miekka riippuen tilanteesta. Eli Gen 1:ssä voi olla siis tilanteita, jossa kritti tekee vähemmän vahinkoa kuin mitä normi isku tekisi. Ja meillä on nyt tää Metapodia vastaan nyt ehkä yksi Horn Attack vähemmän kuin mitä mä olisin halunnut. Joten nyt tämä saattaa olla vähän pitempi fightti, koska me joudutaan taklailemaan tuo alas. Ai. Jos me saadaan joku taklauskritti, niin se hoittaa homma. Ei olekaan saatu krittejä ihan hirveästi. Kaikki kritit on tullut aina viimeiseksi iskuksi. Erittäin vaikea fightti. Oli. Ja sitten tässä ollaan nyt alueella, missä me voidaan saada se seuraava Pokemon, mitä me tarvitaan. Ja katsotaan, tulisiko se siitä. Ei tule. Siirrytään tänne toiselle puolelle, vähän lähempänä sitä aluetta, mihin me seuraavaksi mennä. Otetaan se täältä. Eipä otetakaan, otetaan toinen blue vielä. Ja lisää puhuja. Mikäs näitä puluja nyt vaivaa?
Pitää saada ihan yhtä todennäköistä, että se meidän tarvitsemaa Pokemon täältä kuin tuommoinen pullu. Nyt ollaan saatu jo 3 pullua. No ei tämä ole kyllä huonoin tuori, mitä minulla on käynyt, että vielä voi mennä paljon huonommin. No niin, sieltähän me saadaan se, mitä me haluutte. Saatiin erinäköinen pulu. Joo. Ja tällä on ihan tietty syy, miksi me haluttiin nimenomaan tämä. Ja se selviää tällä Vermilion Cityssä vähän myöhemmin. No, tämä voi vaikuttaa rämpyttämiselle, mutta tämä ei ehkä ihan suoranaisesti ole semmoista rämpyttämistä, mitä voisi ajatella. Tai ainakin yritän, että se ei ole semmoista rämpyttämistä. Mä koitan aina sille freimille, kun nämä tekstit tulee, niin koitan sille freimille laittaa eteenpäin. Aa, niin joo. Minun mielestä sillä ei ole mitään merkitystä, mutta itse asiassa yhdessä RNG-manipulaatiossa käytetään semmoista jalopallonimistä kikkaa. Ja mennään sitä, että jos, oliko se taistelusta 8 ensimmäiseen freimiin saadaan pokepallo, niin silloin se on 100% todennäköisyys saada kiinni se pokemon. Ei ole turhaa. Aina on mahdollisuus, että vaikuttaa. Usko siihen. No niin, ja tosiaan tässä niin kuin huomatte, niin nyt ollaan siellä Tsubatti-simulaattorissa. Ja oli tuossa yksi Geodudekin välillä. Joo, ja täällä on järkyttävän korkea encounter-reitti, ja voisin piruttaani katsoa, jos mä nopeasti löydän. Olisikohan 20% niin kuin vähän joka paikassa. Oho, nyt käytti väärä isku ja ihan saatu rotattua tonne Hornattakin kohdalle. Ei tässä nyt reitin laskelma tuu tasan tarkkaan ja mitä trenereitä meidän pitää voittaa, että me saadaan sopivan levunen Nidoran. Tällä reitillähän me on nyt itse asiassa tämä on vasta ensimmäinen vapaavalintainen treeneri, mikä me ei ole hakaattuna. Ja tuossa vähän myöhemmin lullassa tulee vielä seuraava vapaavalintainen treeneri. Harvinaisia karkkeja vaan. Luvalasta kantoa ja poskee. Jep. Ja jos kun ei tiedä mitä Rarikandi tekee, nostaa Pokemonin leveliä yhdellä. Siellä sanottiin sohvalla hyvin. Oispa repeli. Oispa repeli. Harmi, että niitä ei vaan okei. Saa. Ennen kuin päästään Cerulean Cityn puolelle. Setissä kysyttiin, minkä otitte starteriksi, niin otettiin Squirtle. Koska sattuu olemaan vaan erittäin hyvä siihen ensimmäiseen saliin, ja nyt meillä tässä näkyykin tää meidän päätähti, johtotähtemme, Nidoran, nimeltä A. Ja nyt A on kehittynyt Nidorinoksi nimeltä A. Kyllä, ja A tulee kehittymään tuossa kohtapuoliin vielä yhden kerran. Voi
tähän väliin siistiä ihan pikkusen inventoryä. Jätän sit nää pokepallot poikkeen, niitä ei tarvita. Ja sitten opetetaan tälle meidän Nidornille Watergun. No. Ja sitten nakkishormettaan. Tämän takia minun ei pitäisi puhua, kun minä käyn näitä läpi. Joo, tää on vain justiinsa, mikä takia meillä on Nidorarin, se voi oppia kaikki tärkeät liikkeet, millä päästään pelijoutain läpi. Tää ottamassa hakkerilta expat talteen. Me tarvitaan niitä itse asiassa. Mä nyt yksi tavoite leveli ennen seuraavaa gym-treeneriä. Tai gym-leaderiä. Tää on taas tosi haastavaa, kun on oikeet tavarat, niin kaikki vaan tippuu. Myöhemmin on kyllä sitten RNG:tä luvassa. Joo, itse asiassa Rullian Cityn Gym Leader on seuraava semmonen aika paha RNG-osio. Ja siihen itse asiassa voitaisiin laittaa, mikä se nyt tämä olikaan, predictioni, kunhan esim. Päästään vaikka Cerulean Cityn puolelle. Siinä on semmonen hyvä, lähin 5-minuuttinen aikaa miettiä, että tuleeko soft resettiä vai onko tulematta. Tietenkään me ei vielä heti tapella Mistiä vastaan, kun päästään Cerulean Cityin, käydään moikkaamassa Billiä. Ja Billhän on siis se tyyppi, joka on kehittänyt tämä niin sanotun Pokemon pankki varastosysteemi. Jokaiselta Tsubatilta, Euron, Donate, Vodovilta. Itse asiassa minä ajattelin tehdä niin, että jokaiselta softresetiltä, minkä minä joudun tekemään, minä laitan 10 Donate huomisen puolelle. Aha. Ja nyt me saattiin sen meidän tehotykki, millä me vedetään tämä runni. Ja saattiin sitten vielä encounteri jostain ihan kummallisesta syystä. Käänsit naamaa, se laskee sen askeleeksi. Itse asiassa en kääntänyt edes naamaa, mutta mä sain bufferoittua tuohon ruuttuun mentäessä menuun, joka siis otetaan huomioon ennen encounteria. Ja se tuli se encounter heti, kun mä otan sen menun pois päälle. Joo, ja tätähän käytetään sitten tässä pienessä kikassa, että manipuloidaan sen verran, että saadaan encounteri trainerin eteen ja kuollaan siinä encounterissa ja sitten traineri tulee ottaa meistä kopin ja sitten me mennäänkin battleen ilman pokemoneja. Se on ei tässä kategoriassa, mutta kannattaa kurkata YouTubesta. Ihan mielenkiintoisia. Tosi paljon erinäköisiä kikkoja näihinkin vanhoihin peleihin kehitelty. Lähinnä sitä, mitenkä pelin muisti toimii ja niin poispäin. Niin on aika täynnä, niin ruvetaan kirjoittamaan asioita yli.
Tässä on että nyt alkaa olla jo aika lailla se ehkä vaarallisin vaihe runista pikkuhiljaa ohi, kun meillä on sen verran iso levelinen tämä meidän johtotähti, että aletaan aika lailla jyrätä kaiken yli, mitä meitä vastaan tullaan. On siellä tosiaan ne muutamat tietyt taistelut, että siellä alkaa olla vähän ongelmia vielä. Oliko meillä ennen Elite Fouria mahdollista jäätyä? Ei. Muistaakseni ei. Ainut harvinen chanssi voi olla se, että Raivalin Pidgeot käyttää meidän Ice Beamin Mirror Movein, mutta se on hyvin epätodennäköistä. Joo, ja mikä tässä niin kuin on se, että minkä takia ei tahdota Ice Beamia todellakaan, koska on mahdollisuus jäätyä. Ja jostain syystä käynyt pieni hassu oversight sen kanssa, että jos jäädytään, niin me sitten ollaan jäätyneitä. Se ei ole 2-5 vuoroa, kun se on, se on niin kauan kuin peli on päällä. Gen 1:ssä on tasan 3 tapaa, millä voi parantua jäästä. Nyt voi ottaa tämmöisen ensimmäisen prediktionin tulille, päästiin Cerulean City. Ja ne tavat siis on Pokemon Center, Ice Heal ja se, että vastustaja käyttää tulityypin iskun sinua vastaan. Ja no, se on kyllä hyvin epätodennäköistä, koska kellä trainerillä Gen 1:ssä on sekä jäätyypin pokemoneja että tulityypin pokemoneja. Ja tällähän me törmätään uudemman kerran meidän Raivaliin, ja pitää siellä on hyvin helppo taistelu. Ainut mikä tässä voi aiheuttaa ongelmia on se, mitä tämän johtava pokemon eli Pidgeotto voi saada aikaan. Ja siellä on semmonen hyvä isku kuin Sand Attack. Hyvä, kuinka takia voit spämmätä minun puolesta niin paljon kuin sielusi, että... Hyvä, saatiin kritti. Jes, ei Sand Attack, eli tämähän on naputeltu tähän. No nimittäin jo tälläkin olisi ollut pari kertaa häviämään taistelun vain sen takia, että tuo Pidgeotto käyttää Sand Attackin. Ensimmäinen Sand Attack tiputtaa meidän Accursyn 2/3. Eli 66%. Seuraava Sand Attack tiputtaa sen puoleen. Eli mitenkä se nyt oli 2/4. Ja sen jälkeen on ruvettu missailemaan varmaan joku 7 Hornatekkiä putkeen, jonka jälkeen tämä Bulbasauri tykkää vetää yleensä Leech Seedin. Eikö nytkin? Ja se on vetänyt meidät hengiltä. Tällä kertaa ei ongelmia. Eli ennen tosiaan mistiä, mitä me tehdään, klärätään tämä silta ja mennään sieltä vielä jonkun verran eteenpäin, käydään Billin luon. Laitetaan siitä matkalta kaikki tarvittavat expat. Itse asiassa minä muuten just tajusin, että minä missasin tuossa matkalla yhden asian, no se ei joku 10 sekunnin kävelyn päässä, joten käydään hoitamassa se vielä talte. Ja sitä saa, kun hyvin innostuneena puhelee paljon asioita. Oli vähän lyhyt toi predictioni, mutta täällä on kova luotto, että ekalla menee. No niin, ehkä se menee hiukan 13 sekuntia, mutta... Tää on käymässä tämän tyypin takapihalta yksi harvinainen karkki, minkä se on sinne tiputtanut. Näitä tosiaan, Pokemonissa on näitä tämmösiä hyviä piilotettuja itemeitä. Ja miksi mä nyt kävisin hakemassa tuossa välissä? Ihan vaan sen takia, että se on erittäin tärkeä tässä tämän sillan aikana. Joo, tää on nukettisilta ja tää on pitkä kauntletti. Kauntletti näitä kouluttajia ja tosiaan, meidän tarvitsee käydä toisessa päässä siltaa.
sitten tullaan takaisin. Ei ihan toisessa päässä siltaa, vaan käydään vielä vähän pitemmällä, mutta tota... Ja tässä voi jo joku luulla, että onkohan mulla joku huijaukset päällä, kun näin paljon krittejä sateellee. Stopihan tässä voisi käydä kahtamassa, että mikä on tämän Nidoranin krittitsäänsi. Ja se muistaakseni laskettiin kaavalla base speed jaettuna 6-4. Siis Pokemonin sen hetkinen base speed. Itse asiassa se, ensinhän pitäisi katsoa tietenkin mikä on tämän nimenomaisen Pokemonin base speed. Mutta sieltä voi noin osapuilleen katsoa, että mikä on Nidokingin base speed. Nyt osaan tuon näköjään ois näkynyt, mutta mä rullasin sitä aika joottuin pois. Tämä menee niin nopeasti noutan speedrunissa. Tässä vedettiin nyt ne harvinaiset karkit, että saattiin tosta tommonen Trash-niminen isku. Ja se on nyt toistaiseksi meidän paras isku, mitä me voidaan käyttää. Ja se on siis tämmönen, muistaakseni 3-4 vuoroa kestävää isku, jonka base damage on 120. Voittaa periaatteessa kaiken, mitä nyt tässä tulee vastaan yhdellä iskulla. Hetkinen, ei ihan hoitanut tätä. Mä voisin väittää, että tämä Nidokingin krittitsensi on ehkä jossain... Missäköhän se voisi olla? Ehkä 15% kieppeillä. Ja minkä takia näin? Mä laskin yhteen väliin, mikä on Lansen Gyaradoksen krittitsensi, ja se oli... Mikähän se oli? 16 piste jotakin. Joo, nyt me päästiin tämä siltä läpi. Ja täällähän on heti tyyppi jakamassa meille nugetteja. Onnitteluna, että päästiin sillan läpi. Ja sitten koettaa rekrytää meitä rakettiryhmä. Huomaa, että on vanha peli, kun työtarjouksia tulee sillallakin. Jep. Ja... Meidän joututaan ihan näyttää, että mitä me mieltä me ollaan semmosista työtarjouksista. Ja tässä vielä sanottaa, että sä oot kyllä niin hyvä, että sähän pääsit heti johtoportaassa. Eli rivityöläinen sieltä ois lupailemassa jo johtoporaspaikkaa meille. Vaikutteleva tarjous kieltämättä. Joo, ja nyt meillä ei... Tainu olla niin tarvetta expalle, niin me otetaan vaan suorintareittiä pilin luokse. Vielä on itse asiassa vähän tarvetta, mutta me nyt saadaan onnes kaikista niistä, mitkä meidän on pakko päihittää matkalla, niin se tarvittava expa. Täällä kysellään jo chatissa, että miten voi päästä näin lyhyen aikaan pelin läpi sillain, että saisi tarpeeksi iso levelisen monnin, että pystyy eliitti nelosen tiputtaa. Ja siihen löytyy keinot, ne tulee esiin vielä tässä runin mittaa. Siinä on iso syy, minkä takia meillä on Nidokingi A. Ja toiseksi viikiksi voin myös antaa sen, että tämä on niin vanha peli, että tässähän eläimiin steroidien tunkeminen ei ollut kielletty. <tos->
Oi voi. Votkis lähtee kohta nukkumaan. Joo, se on vähän niin minusta kiinni, että milloin Votkis lähtee nukkumaan. Ruvetaanko resetataan peli ja pidetään Votkis panttivankina? Joo, ja täällä Aatunen kysyy, että eikös Petalla ollut oikeasti joku Pokemonia vastainen kampanja? Kyllä oli, ja en väitti, että Pokemon ylistää eläinrääkkäystä, koska pakotetaan eläimiä tappeleen toisia vastaan. Ja muuta mukavaa. Peta ei edelleenkään hyväksy Pokemonia, ja no, eipä ne mitään muutakaan hyväksy. Niin. Herra Bill oli muuttanut itsensä Pokemoniksi. Meidän piti käydä se pelastamassa ja saattiin SS Annelle eli laivalle lippu. Oho, lähetään vielä tältä poikkeen. Ainakaan tuolla keinolla lähetään tällä poikkeen. Eli voidaan jotenkin talosta lähteä kiipeilyköydellä poikkeen. Mikäs siinä? Käydään vielä Pokemon Centerissä parantamassa meidän johtotähti. Joo, ja nyt tulee tää. On mahdollista, ettei päästä tätä. Joo, en tosiaan laskenut todennäköisyyksiä sille, että millä todennäköisyydellä sitä ei päästä läpi, koska siellä on hyvin monta tilannetta, missä voi päästä, mutta niin monta tilannetta myös, että ei voida päästä. Mistillä on tosiaan hyvä AI, joka tarkoittaa sitä, että se priorisoi semmosia iskuja, mitkä on vahvoja meitä vastaan. Ja meillähän on ground-tyyppiä tämä meidän Nidokingi. Ja Stormilla on aika äkäisiä vesi-iskuja. Hyvällä tuurilla voidaan kahdesta Bubble Beamista selvitä. Mutta katsotaan miten käy. Jotain näin, että kaikilla veikkailla kesken on iso luotto, että menee. Me ollaan annettu kyllä nyt tähän tilanteeseen optimaalisimmat todennäköisyydet selvitään, mutta katsotaan. Trashi kyllä vetää Staryun yhteen iskuun. Mutta nyt sitten katsotaan, että miten käy Starmin kohdalla. Yhdellä iskulla sitä ei todennäköisestikään saada. Mutta Waterkun, se on ehkä ihan hyvä tilanne. Oho. No, kritti on aika paha. Katsotaan mitä käy. Yes. Noniin. Meillä oli tosiaan speed tai tuossa. Eli meidän molempien speedit oli täysin samat. Ja tässä oli nopan heitto, että kumpi hyökkäs ensin. Ja aina jos me päästiin toisella vuorolla hyökkäämään ensin, niin me saattiin sen alas. Lempikymi. Ilman. Saattiin tältä Bubble Beamia. Tämähän on ihan selkeä tämä vesityyppi, tämä meidän Pokemon, joten se laitetaan sille. Kieltä ihan varmaan tos pikkus. Maratoni ja turvallisuus nimittäin. Ja tässä tosiaan tein aika paljon semmosia hiilauksia, mitä minä normaalitilanteessa tekisi. Ihan vaan sen takia, että minä pystyn välttämään paljon noita tallennuksia. Mä koitan tallennella ainoastaan niissä tilanteissa, missä on iso todennäköisyys, että tulee soft resetti. No niin, eli sitten me lähdetään Vermilion Cityn suuntaan, mutta ensin täällä on tyyppi,
toisen tyypin takapihalla kahtomassa, että no minkä takia se nyt täällä, otakaa minä omalla takapihalla saa olla, mutta tämähän on rakettiryhmäläinen ja oikeasti tämä ei ole se oma takapiha. Joo, ja aika pitkälti nyt nää mitä, mihin meillä ei ole heikkouksia, niin menee tällä trashillä aika joutavasti. Iso damake ja ei tarvi miettiä sen enempää, ei tarvitse edes palkkailla uudestaan valikosta. Ja tämähän on nyt semmonen tyyppi, joka on pöllinyt tuolta tyypiltä yhden asian, TM28. No mehän ei sitä palauteta, mä pidetään sen itse. Ja mikä on TM28? No sehän on dig, eli kaivautuminen, ja se on tämän runin aikana erittäin hyödyllinen taito, mutta ei Nidokingille. Sen sijaan se on tuolle Squirtlelle. Ja minkä takia? Mä voidaan sillä kaivaa tuon erinäisistä paikkoista edelliselle Pokemon Centerille, missä mä oon käyty. Ja sitä tullaan hyödyttämään ihan mukavasti tämän runin aikana. Ja niin kuin tässä saatetaan muistaa, niin edellinen Pokemon Centerin keikkahan meillä oli Cerulean Cityssä, ja tilanne myös pidetään semmosen. Päästäänkö tästä ilman encountereita? Päästään, hyvä homma. Ja siellä taustalla kuuluu kysymys eroista Nidoking ja Nidoqueenin välillä. No periaatteessa Nidoking on näistä se aggressiivisempi, vahvempi kaveri, mutta sillä on vähempi defenssi. Nidoqueen on taas semmonen, joka on pikkusen heikompi, mutta sillä on isompi defenssi. Ja oskohan vielä jotakin iskuja, mitä toinen ei opi, mutta toinen oppi. Muun muassa Nidoking oppii Horn Drillin, jota Nidoqueen ei opi, ellen ihan väärin muista. Se on iso syy, minkä takia ei Nidoqueenia valitakaan. Ja toinen syy on sitten, että pienemmät basistatsit attakiin ja specialin puolelta, niin ei ihan voi rullata kaiken yli. Tässäkin huomaa, että kuitenkin tarvitaan expaa, niin joutuisi ottamaan paljon, paljon enemmän vielä ylimääräistä, niin sen takia Nidokingi. Sitten käydään vielä ostoksilla täällä, ja mitäs me otetaan? Otetaan ihan varmalle vuosi yksi paralaishiili, maratonin turvallisuus, ja sitten otetaan 3 repeiliä. Sitten lähdetään laivalle. Joo, nyt lähdetään Viron risteilylle nopeasti. Ja jos jollakin on ollut ikinä halukkuutta käydä ensiapukurssilla, niin nyt kannattaa pitää sitten silmät kovana, koska tämän laivareissun aikana me opitaan tekniikoita, miten voidaan esimerkiksi parantaa tämä merimatkapahoinvointi. Eli merisairaus siis. Ja täällähän kohta tulee vastaan raivali numero 3. Ja tämäkään nyt ei pitäisi mikään mahdoton homma olla. Kaikki riippuu hyvin pitkälti siitä, miten hyvin me saadaan pitkiä ottoa alas. Meneekö yköisellä? Ei ihan. Ai, sand attack. Nyt on vähän mitä on. Joo, ja vaan vähän praise R-rangee. Joo, tässä on nyt vähän ikävä tilanne. Me saattiin tosta Trashista konfuset. Ai. Nyt ajetaan ihan maratonin turvallisuuden nimissä. Vetää muutamat hiilit.
Ja me päästiin Konfusesta pois, toivottavasti ei missaile. Joo, tää ei pitänyt olla ihan näin haastavaa, mutta tässä näkee, että statusefektit ja sitten, että jos on mahdollisuus missata, niin se tekee tämä aika paha. Tämä on erittäin paha tilanne. Ai ai ai, nyt. No, me ei vedetä itse asiassa softresettiä ihan vaan siitä syystä, että meillä on edellinen savepointti aika kaukana. Nyt vaan toivotaan, että tämä Kadabra vetää meidät hengiltä mahdollisimman pian. Ei tullut tähän tehtyä predictioni. Joo, valitettavasti tässä ei ole mitään oikeastaan nopeampaa, kun viimeinen safety save on niin kaukana ja ei tätä pystynyt tälleen näin. Ajattelen, että sieltä tommonen kompo tulisi, että... Joo, eli tossahan me tajettiin suunnilleen joka ikinen kerta, kun meitä oli konfuset, niin lyödä itteemme. Konfuse on siis semmonen statusefekti, että sen aikana on 1/4 chanssi, että me lyödään itteemme silloin. Ja 1/4 4 kertaa sehän on... Mitenkäs se oli? Se on 1/200 jostakin. Tänään nähdään kaiken näköisiä hienoja todennäköisyyksiä. On nähty jo 1/256 ja sitten mitäköhän meidän No Encounter Viridian Forest voisi ollakaan, niin siinä on pähkinää purtavaksi niitä. Taileja taisi olla. Ihan. No, missä ei voi tulla encounteria. Ei ole kuitenkaan ihan kauheasti, niin... No tässä nyt ehkä menetettiin semmonen... Olisiko 3 minuuttia? Se on vielä aika paha, mutta eiköhän tästä kuitenkin estimeti... Ajoin kuitenkin selvitä. Tämä konfuse nyt on ehkä vaarallisin täällä SS-annella. Sitä ei periaatteessa myöhemmin edes huomata. Koska ei tule enää hirveemmin semmosia tilanteita, missä ollaan konfuseissa, tai jos tulee, niin semmosissa paikoissa, missä se ei ole iso ongelma. Tuossa se oli tosi iso ongelma. Kahdesta syystä. Yksi on se, että oltiin Kadabraa vastaan. Mä vastaan nyt ihan vielä varmuuden vuoksi sen, että heitän tähän savein. Joo, erittäin hyvä. Ei tarvitse toista kertaa ainakaan kävellä takaisin. Votkis kiittää. Ja ehkä nyt se suurin haetta kuitenkin, mitä tässä oli, niin oli se alun Sand Attack Pitkiottolta. Sieltähän tuli aika monta missiä meiltä. Ja miksi se on ongelma? Eihän se tulee uutta Sand Attackia. Miksi se on siis ongelma, että me missataan? No sen takia, että jos Trashi missaa, se loppuu kokonaan. Saataisko mekin välillä critical hitti? Aletaanko ja lyö itteemme saman tien? Päästiin konfuseesta pois. Ja missataan. Mitä on tämä? Missataan toisen kerran. Missataan kolmannen kerran. Missataan neljännen kerran. Sitten ollaan konfuseessa. Missataan 5. kerran. Ei herra juu. Missataan taas. Yksi iskuannes oli välissä, että ei missattu. Jaa. Nyt on mentävä riskillä. Tuo lead city on kyllä semmoinen, että se tekee aika paljon damakkeja.
Jätetään muutama vuoro siihen, että hiilataan vähän sen tätä meidän Pokemonia ja saadaan vähän ehkä noita konfuseenvuoria samalla pois. Mä en ihan tarkkaan muista, että vaikuttiko itse meidän käyttäminen siihen. Voin sanoa, ei vaikuta. Okei, no vedetään riskillä. Oho, päästiin konfusesta pois. Ei missata. Vielä tuo yksi vuoro, että ei missata. Yes. Noniin. Eli tässä oli erittäin hyvä esimerkki siitä, mitä huono RNG voi aiheuttaa. 66% chanssillä vedettiin 5 missiä putke. Ja nyt opitaan täällä, miten parannetaan se merisairaus. Eli käytetään silittämässä kapteenia selkä, ja sehän auttaa. Olispa näin helppoakin. Oikeasti. Alata posliini jumala ja joku tulee taputtaa sillekään ja loppuu siihen. Joo. Eikös me saatu sieltä... mikä olisi hyvä suomennos? Viilto. Viiltohan se voisi olla. Ja nyt sillä päästään jatkamaan, koska... Viiltämällä saadaan pelaajaa pienempi kasvi pois seestä. Ja sitten katsellaan, miten laiva lähtee liikkeelle. Mä et ihan tähän väliin kyllä teen vielä sen varmuuden vuoksi, että minä heitän nuo minun loput patujonit naamariin. En nyt ota minkäänlaisia riskejä surken kanssa, vaikka siellä ei ole kyllä yleensä käynyt yhtään mitään. Jokohan meillä olisi huono RNG takanapäin. No, surke on siinä mielessä erittäin helppo vastus meidän Nidokingille, että sehän on Electric-tyypin sali, ja meillä on Ground-tyypin Pokemon. Läisin käyttää täällä. Tämä on se syy, miksi me haluttiin Sparrow. Me annetaan tälle tytölle meidän Sparrowin vaihdossa ja saadaan Farfetch'd. Ja miksi me haluttiin Farfetch'd? Vaikka no sehän on lintu, toinen lintu. Mutta syy on se, että tämä on tämmönen classic varmempi tapa saada myös Pokemon, mikä voi oppia sen. Mikä se oli taas? Viilto, kyllä. Niin. Joo, ja hauska juttu. Tuosta joskus on puhunut Klapillekin, että pienenä mietin tätä, että mikä idea tässä on Farfetchissa, että se on sorsa, jolla on purjosuussa, eihän siinäkään ole mitään järkeä. Sitten se joskus paljon myöhemmin palkeni mulle, että sehän nimi on kirjaimellisesti käännettynä kaukaa haettu. Ja sitten sinä nakki sormetti käyttää repeili, joten tehdään ihan pikainen kiekka vielä tähän kauppaan ja haettaa uusi. No, se on siinä, jos se ongelma, että kun koettaa tehdä pikaisia menutuksia, niin sitten käy välillä tommosia pieniä miisklikkejä, mutta... Outo näppäimistö. Outo näppäimistökin kanssa. Eli sitten on tämä ruskispalapeli. Ensimmäinen kytkin, mikä tällä on, se voi olla vain tiettyissä rouskiksissa ja nyt käydään ne läpi. Toivottavasti se on semmoisessa helpossa rouskiksessa. Tämä on erittäin huono rouskis, eli minä en seivaa tässä. Tuolle rouskikselle on toisia rouskiksia, missä voi toinen nappi olla 4 kappaletta. Jos saadaan semmonen, missä on 2 nappia. Minä en ihan tarkkaan muista, oliko tämä semmonen... missä on vain 2. Mutta testata. Eli tehdään soft reset. Thank you.
Joo, no hyvä. Niin. Ja tämähän tosiaan nyt oli soft reset, eli se on 10 siihen, mitä mä tuun lahjoittamaan päivällä. Jos saadaan 4 vuoron trashi, niin se olisi erittäin hyvä. Mutta se on se 3 vuoroa, ei mikään ongelma oo. Vaan ei, saadaan jotain varmaan 4 hittiä konfuseista. Joo, 4 vuoron trashi, ei ongelmia. Ja tuossa huomattiin, että Raitsoko tekee tää Thunderbolttia, mutta me ollaan Ground-tyyppiä. Ground on immuunisähkölle. Jep. Joo, ja tuossa aiemmin taisin jotain sanoakin tuosta trashista, eli riahumisesta. Eli se on semmoinen, kun kerran käytetään, niin ei tarvi miettiä kahdesta, oliko 4 maksimi vai oliko 5? 4 minun mielestä. 2-4 vuoroon ei tarvi miettiä menumista uudestaan, koska se tekee sen meidän puolesta. Koska riahuminen jatkuu niin kauan, että tulee erikseen lukeen, että nyt loppu riahuminen ja sen jälkeen ollaan sekaisin päästä. Ja sekin on... Se taisi olla 2-5, joo. Jokaisella vuorolla on mahdollisuus päästä sitä pois tai lyödä itteensä tai... Että isku menee vaan läpi. Ja nyt mennään sitten tämmöseen Pokemon-klubiin puheenjohtaja luo kuuntelemaan se Rapidash-fantasioita. Aikaansa edellä tämäkin peli. Joo, kertoo, että miten hyvä Pokemoni se Rapidash on, ja saadaan sieltä tämmönen Bike Voucheri, joka laitetaan heti käyttöön. Mutta tämä kehuu hyvin paljon tuota Rapidashia, mutta mikä se olikaan oikeasti se paras Pokemon, mitä on? No, paras on paras. Melekki. Niin, olisiko hetken aikaa puhua Vaporeonista? Jokainen saa ihan itse käydä YouTubesta kahtomassa, miksi Vaporeon on paras Pokemon. Eli nyt mä voin kaivaa tämä klubin lattian läpi. Käydään ihan maratonin turvallisuuden vuoksi, vaikka tää ei kyllä tarvittisi nyt missään nimessä käydä tekemässä. Mutta käydään ottamassa hopet ja peppeet täytteen. Käydään hakemassa polkupyörä, lähdetään pyöräilemään. Joo, ja tässäkin on... Hetkonen, oliko se kenen ykkösessä fast teksti? Puki. On, ja sitä tosiaan ei saa käyttää. Joo. Eli tuolle tyypille ei saa käydä niin tässä klassikissa juttelemassa ennen kuin on Bike Voucher. Joo, eli jos oltais käyty aiemmin tuolla noin juttelemassa tälle kaverille, niin peli jostain syystä pistää kaikki tekstit paljon nopeammaksi, mutta se on vähän niin kuin se on mun mielestä pännätty ja otettu takaisin ja pännätty, ja onko sillä nykyään oma kategoriansakin, koska se on RNG-painotteessa runissa tosi huono juttu, koska jos sä käyt Pokecenterissä, niin se fast teksti lakkaa. Ja siinä oli muitakin asioita, mitkä sai sen lakkaamaan. Suunnilleen niin. Kaikki interfeesit. Eli tämä alkaa olla nyt se hetki, että alkaa semmonen vähän nopeampi tempoinen eteneminen. Tietenkin tuolla on kohta tulossa vielä yksi shoppailureissu. Thank you.
Joo, ja tässä näkyy, että kuka vahva loppupelä se Nido Kingi on ja kuinka se aika hyvin kantaa meidät pelin läpi ongelmitta. Voidaan poistaa vodista aikaisemmat huonot R-rängeet, niin väite pitää toden. Ja tässä nyt huomataan se syy sille, että minkä takia me otettiin tuo tietty väripaletti. Me noiden reunojen lisäksi nähdään täällä myös kaikkien treenereiden paikat. Voidaan vähän paremmin varoa niitä. Täällä montakohan treeneriä nyt oli, mitä mä jo hakaattavan ihan tarkkaan muista. Ei niin mitään muistikuvaa. Olisiko ollut 4? 4 tai 5? Ai, kyllä se oli 5. Joo, mutta näissä ei sentään pitäisi olla ongelmia. Joo, ei pitäisi olla, jos vaan ei nakkisormeta väärää liikettä. Joo, kyllä nyt on 5. Tämä on 3, sen jälkeen on vielä räjähtävä haikkeri ja sitten vielä yksi lisätreeneri. Ja miksi minä kutun sitä nyt räjähtäväksi haikkeriksi? Syy on se, että sillä on 2 Geodudea ja 1 Graveler. Kaikilla löytyy self-destructi. Mutta nehän ei ehdi niitä käyttämään, koska meillä on aika kovaa. Hetkinen, mä tajattelin muuten vettää tässä taas 1-1 missi. No niin. Tää on kyllä jo naurettavaa rengerunnissa. Joo. Tässä on se räjähtävä haikkeri. Joo, tääkin on taas. Tässä saat. Meillä on bublebeami, niin mitäpä näillä. Tää on vain niin kätevä, kun saadaan kaikki mahdolliset tarvittavat elementit. Elementit. Mä oon ihan liikaa pelannut kaiken maailman muita RPG:itä. Tyypit. Joo, ja muuten Gen 1:ssä oli näitä eroavaisuuksia muihin geneihin siitäkin, että muutamat tyypit toimii eri lailla. En nyt ihan heittämällä muista, että mikä se oli. Erityisesti voisin sanoa, että Psychic ja Haamu. Eli Psychic ja Ghost. Koska Ghost-tyypinhän piti olla se tyyppi, jonka pitäisi olla vahva Psychicia vastaan, mutta jostakin kumma syystä se oli koodattu juurikin toisinpäin. Ja tässä generaatiossa itse asiassa Psychic-tyyppi on tosi vahva verrattuna kaikkeen muihin. Yksi syy on se, että Gen 1:ssä on speciali, se on semmoinen yhdistetty special attack, special defense. Kun myöhemmissä generaatioissa se oli sitten vaihdettu niin, että on sekä special attack että special defense. Joo, ja Gen 1:ssä on juurikin se ero, että Psykikki on vähän ylivoimainen. Se ei ole heikko millekään. Jep. Ja Gen 1:ssä
Psychic-tyyppien parhaan iskun, eli yllätys, yllätys, Psychicin, saa suhteellisen aikaisin. Itse asiassa sen saa jo kolmannen gymleaderin jälkeen, ennen neljättä. Nyt kun täällä on tässä pikkusen eteenpäin, minä ihan tarkkaan muista, että missä ruudussa tässä oli se tässä. Elixir. Joo. Koska jostakin kumman syystä devien mielestä... Itse asiassa en ole ihan varma, onko se siitä syystä, mutta... PP Up on olemassa, mutta... En tiedä, oliko PP Restore sitten joku semmonen, että... Ei saa olla tämmönen nimi. Vai onko se sitten ihan vaan syy siinä, että Elixir oli aika lailla semmonen itemi peleissä, että palauttaa manaa. PPhän on periaatteessa Pokemonien mana. Sitten käydään shoppailureissulla. Siinä myytiin Nuketti, joka saatiin aiemmin. Ne rahoittaa meidän ostoksia aika hyvin. Se on tuttu muistakin peleistä. Siinä me ostetaan tuota supervahvaa off-hyttysmyrkkyä tai Pokemon-myrkkyä. Ei tarvitse katsella kaiken maailman tsupatteja koko aikaa imemässä verta. Itsekin toivon, että olisin ostanut hyttysmyrkkyä. Ja... Tällä jänis voi huikata sieltä, jos siellä on tullut donaatioita tai... Tässä näin hetken aikaa ollaan. Täällä on tullut tämmönen Lunquilliltä, kun hyvät runit ovat. Hyvät runit on hyviä mieliä. Kiitoksia paljon. 10 € siis tuli. Kiitoksia. Ja niitä voi tosiaan pistää sinne sieltä finruns.com kautta lahjoita. No, eli tässä pikkusen hirvitti. Että riittikö meidän rahat sen yhden raivaltappion jälkeen ihan vaan siitä syystä, että trenerille häviää vie puolet sen hetkisistä rahoista. Mutta ne riitti just ja just, ja se on erittäin hyvä. Saattiin kaikki tarvittavat ostokset haettua täältä, mitä me voidaan lopurni aikana tarvita. Sitten käydään tällä sivummalla yksi pieni kiekka. Siellä olisi Snorlaksi, sinne jäi Snorlaksi. On tyyppi, joka sanoo, että ethän paljasta kellekään, että me ollaan täällä ja antaa meille HM02. Muistatko Stupi, mikä tämä on? Mennäänkö se täällä Fly? On. Ja yllättäen saatiin nytten meidän Sorsallekin jotain käyttöä, niin muutakin kuin viiltely, kasvien viiltäminen. Ja tosiaan siellä Celadoni marketin yläkerrassahan me käyttiin antamassa pikkusen juomia vielä tyypille siellä ja lahjoitti meille muutamia liikkeitä. Nimellisesti Ice Beam ja Rock Slide. Ice Beam tulee meille olemaan runin loppu asti. Mutta Rock Slideista me tässä luovutaan jonkun ajan päästä.
Nyt on preppaukset tehty. Lähettää morottaa tänne uhkapelipaikkaa vähän, että olisiko täällä jotakin tuttuja. Ja tuollahan on tyyppi seuraamassa julistetta ja me pyydettä, että voitaisiko myöhin katsoa sitä julistetta, kun se näyttää niin hienolla. Joo, ja tämähän taisi vakuuttaa, että ei ole mitään missään. Ja täällähän sitten loppujen lopuksi löytyy kellarista salatukikohta. Meidän aikaisemmalta työntarjoajalta. Joo, eli tänne me oltaisiin vissiinkin sitä hommiin päästy, jos oltaisiin otettu työtarjous vasta. Tänään on kehitelty tämmöset erittäin hyvät liikkumistavat, niinku tästä nähdään. Ne on kyllä niin järjettömän hitaita nää spinnit täällä kenellä. Aina huvittavan näköistä. Ja tätä tyyppi kysyy, että no aika hissi toimi. Vaikka pakellaan hissi avva. Olikos täällä kuinka monella self-destructi? En tiedä, enkä halua tiedä. Voi ei, pudotin hissin avain. Hyvin harmillista, mutta me ollaan hyvin kilttejä, niin käydään ihan varmuuden vuoksi viemässä se ihan pääjehulle henkilökohtaisesti. Ja sitten lähdetään taas tänne matkalle näillä erittäin hienoilla liikkumistavoilla. Maailman hitaimmilla spinneillä. Jep. Tästä otetaan yksi kyky talteen. Tullaan käyttämään sitä ihan kohta puoliin. Ja se on itse asiassa semmonen kyky, joka tulee meidän loppupelin kantamaan hyvin pitkälti. Sillä kun aiemmin tuli kyselyä siitä, että miten me saadaan tämmössä pienessä ajassa tarpeeksi vahva Pokemon, niin vastaus oli tuo äskeinen kyky, mikä me poimittiin. Ja sen nimi on Horn Drill, ja moni saattaa tietää, mitä se tekee. Horn Drill on semmonen kyky, joka one-shottaa. Mutta tottahan kai sillä on joku drawback. Eihän nyt niin vahvoja liikkeitä saisi olla, jotka aina osuu ja one-shotta. No sillähän on. Ensimmäinen robakki on se, että se ei ikinä osu Pokemoniin, mikä on nopeampi kuin itse. Ja toinen on se, että sen hitsänsi riippuu sinun ja vastustajan Pokemonin levelien erosta. Mutta me käyttiin tuolta kaupasta äsken hakemassa semmosia asioita, millä me voidaan kiertää nämä asiat kokonaan. Kunhan olet vaan nopeampi kuin vastustajan Pokemon, niin X-Akkurosin avulla Horn Drill osuu aina. Siihen ei tainnut vaikuttaa tää 1/256 missi, ei. Ainakaan toistaiseksi ei oo vaikuttanut. Toivottavasti ei tule myöskään vaikuttamaan. No taas. Niin. Kuka verissä
monipuolinen Nidoking on, kun voi vaan opettaa kaiken, kaikki mahdolliset elementit. Että tiedän, mistä tääkin niitä salamia syöksee, että mikä Duraceli on ja missä on. Täällähän meillä on paikallinen mafiapomo, Luigi Lasagnette, vai oliko se Don Giovanni? Jotenkin tuntuu, että Japanissa on ihailtu tätä italialaista kulttuuria, kun italialaisia putkimiehiä ja pahiksena Pokemonissa mafia. Ihan nyt vissiin otellaan sitä hetki. Onneksi päättikään jättää bindin. Ainakaan ihan kovin montaa vuoroa. Tämä on kyllä niin huvittavan näköinen toi kangaskaani sprite. Joo, tässä on aika koomisia spriteja kyllä. Ihan edestä ja takaa. Joo, ja siinä oli ensimmäinen käyttökin Horn Drillillä kangaskaaniin, koska kangaskaani on base HP ja taisi olla base defensekin aika iso. Lähetäkään pyörällä, lähettää lentämällä. Koska mennään seuraava kohdehan itse asiassa onkin hyvän lentomatkan päässä. Siellähän meidän raivali ja onkin odottamassa Pokemon toverissa, joka on periaatteessa Pokemonien hautausmaa. Ja tämä raivali on progressiin nähden ehdottomasti generaatio ykkösessä heikkoin. Nyt tässä ei pitäisi olla ongelmia. Koputetaan nyt vielä pöytääkin. Joo, koputetaan puuta. Toivottavasti joku on pitänyt yllä, että kuinka monta niitä 100% missejä ollaan missattu. Kaksi tähän mennessä. Täydet konfuset ja niin edelleen. Ne voi sitten käydä vodista kattoon ja naureskella jälkeenpäin. Nyt ehkä semmonen yksi riski, mikä tässä on tällä hetkellä, on tuo meidän Rock Slide. Vaikka se ihan ok vahva liike onkin, mutta se oli muistaakseni tässä generaatiossa 90% hitsen sillä oleva. Joo, tääkin näin, että kun on kouluttaja, jota vastaan tahotaan tapella, ja tääkin oli tämmöntä se huonossa kohdassa, niin mieluummin mennään siihen eteen, että ei joudu oottelemaan, että se tulee kuiskien meille korvaa. Ideellisintä olisi tietenkin käydä se vierestä puhumassa suoraan sille, niin silloin se huutomerkki saadaan skipattua, mutta tilanteita on, missä sekä ekanta, koska joutuu vaan kävelemään ylimääräistä sillä. Thank you.
Sieltä on taas piilotettu repeli täältä, kun eliksiiri talteen, ja näitä me taidetaan saada vielä 2 kappaletta. Ja tässä on semmonen puhdistettu, suojattu alue, mistä me saadaan HP:t ja PP:t täältä. Periaatteessa on sama kuin Pokemon Center. Oliko se niin, että me ei käytetä eliksiirejä ennen eliittinelikkoa, vai käytetäänkö... Me käytetään 1. Joo. Just muistin, että missä. Ja muistaakseni eliitti 4:mme tarvitaan optimaalisimmassa tilanteessa vain 2 niitä. Mutta me otetaan ihan varmuuden vuosi niitä 4, kuten nyt taulutte. Ja tässä nähtiin tää, että kun päästäänkin kuiskaseen se toisen korvaan, niin ei huutomerkit lentele. Kanavoija. Meillä rupeaa olemaan aika kasa näitäkin. Tosi harvinaisia karkkeja, kun niitä on aika monen kasa, niin ei ne enää ole niin harvinaisia. Ja tosiaan, sieltä Kiovanilta mä haattelin tämä Sylph-skoopi, ja se on tasan tarkkaan tätä varten, että saatan selville, mikä tuo haamu on. Ja se on... Se on Marowakin haamu. Marowak on Cubonin äiti. Tähän on melkein kuin pelas Phasmophobia. Joo. Ja sitten... Tällä jostakin kumman syystä tuon haamu ohi on päässyt näitä meidän potentiaalisia kollegoita. No sitä pikkuhiljaa kyllästyisivät heittelemään jollain lepakoilla. Joo, no lepakot on tullut aika monta nähtyä tähän mennessä. Mikäs meillä tässä viimeisen oli täällä? Oliko... Vähän isompi lepakko. Joka on selvästi vähän jotakin nähny. Spriteista päätellen. Ainakin sillä näytti olevan kivaa. Ja tässä vaikka me pääsäis aika hyvin kuskuttelemaan noihin korvaan, niin me silti halutaan kävellä niihin eteen, koska... Silloin meidän on katseltava 1 ruutu vähempi noiden kävelyyn. Ja se säästää ihan pikkusen aikaa. Tämä raketti on semmonen aika paha. Ei tämä koffingi, se ei nyt tee yhtään mitään, mutta mikä tekee, niin seuraava. Se oli... Mikä se nyt oli? Drowsy. Mä nyt ihan varmuuden vuoksi en käytä tätä vähän vahvempaa iskua. Mä käytän pikkusen heikompaa iskua, mutta se geeni 1 missi. Tällä Aspiimillähän siis on 100% osumistodennäköisyys. Mutta tossa vedettiin taas se 3. yksi missi tähän runniin. Onneksi ei ollut mitään. Ei, oli softreseteistä donaatiot eikä näistä. Joo, minun on kyllä sanottavaa, että toi oli aika pelottava tilanne siinä mielessä, että minä olen yhden runin... Tosi hyvän runin itse asiassa kussu juuri tuolle tyypille sen takia, millä tavalla RNG on näyttäytynyt siinä. 2 missattua rock slidea, 90% todennäköisyydet siis. Mitäs sitten? Sen jälkeen Confusion aiheutti meille konfuset. Se on 1/4. Siinä tajettiin lyödä itsemme vielä pari kertaa. Ja mitäs sitten? Sitten se käytti vielä hypnosit. Eli me oltiin unessa sitten se loppufaitti. No niin, eli täällä on Herra Fuji. Ja on tullut rauhoittelemaan tota Marowakin haamua. Ja... Heitten hän kiittelee meitä, että me on jeesitty ja... käydä hänen asumuksella ja hänellä on pikkuinen laahja.
tässä näin on, että jos tuntuu, että on haamukämpässä, niin vetäkää käkeen, niin se rauhoittuu. Jep. Oikeastaan tähän väliin ihan... Joo, itse asiassa taittaa olla, että... Käydään ottamassa peppeet täytteen täällä. Meillä oli aspiimia aika vähän. Seuraavana me vedetään ensimmäinen kiekka Saffron Cityin. Vartija sanoo, että hänellä on kuuma. Lahjoitetaan hänelle yksipullollinen juoma, jonka hän jakaa sitten neljän muun vartijan kanssa. No kai siitä hörppy kaikille piissä. Älkää näin korona-aikana ottaa tästä oppia. Eli nyt ollaan paikassa nimeltä Sylph Company. Ja tämähän on semmonen tietynlainen Pokemon tarvikkeiden tutkimus- ja kehityspaikka. Ja jostakin kumman syystä ne meidän potentiaaliset työantajat on tänne rynnistänyt juttu sille ja meihän pitää nyt pikkusen hoidella hommia täällä. Tela, onko siellä kolmonen pois mutelta? Joo, hyvä. Joo, tässä nähtiin taas, että käytetään vähän steroideja ja pusketaan kärmeshengiltä. Elikkä me tehtiin sitä vanhit KO-movesta semmonen, että se osuu varmasti. Todennäköisesti jos osuvat tuo, olisiko tänne ollut joku... Olisiko ollut 33%, mutta... Varmistettiin nyt kuitenkin. Siellä chatissa kysyttiin, että saiko täältä Labraxen, ja kyllä. En muista suoraan kyllä kerrosta, mutta... Itse asiassa ihan siitä seuraavasta paikasta, mihin me just mennään, mutta... Labrastahan me ei kyyttiin oteta. Ja tehdään tähän nyt ihan vielä varmuuden vuoksi save. Mä voin kyllä aika varmasti sanoa, että tässä ei ole mitään, mikä nyt menisi väärin, mutta... Sitähän miltä minä olin myös siellä SSN:llä. Tämäkin on kyllä niin valmiin näköinen menee. Toi pulu menee varmasti kovaa. Tällä kertaa käytetään vähän erilaisia steroideja. Pikkusen tarkkuutta ja pikkusen nopeutta. Ihan siltä saattiin sääntää, että no se ei pitäisi vaikuttaa meihin. Koputa puuta. Tän ei pitäisi missata, mutta... Nämä sadattakin ei vaikuttanut. Tai sitten meillä on käynyt tosi hyvä tuuri. Veikkaan kyllä sitä ensimmäistä. Sinähän se on tyyppi ihan vieressä, keltä me saataisiin se Labras, mutta jätetään Labras nyt tänne. Meillä ei oo käyttöä Labrakselle, koska meillä on tossa tuo Squirtle.
Tähän väliin me käytetään peli ensimmäinen eliksiiri. Saadaan Horntrilli PP täytteen. Ja sittenhän meillä on täällä jälkimmäisen kerran, tai toisen kerran meidän potentiaalinen työantaja. Suuttuu siitä, että me heidän liikenneuvotteluita häirittiin. Hänen ja Silk Company toimitusjohtajan kanssa. Oho. Nyt käytettiin väärä asia. No, se ei haittaa sen vielä yhden vuoron. Meillä on ihan tarpeeksi noita, että ne riittää kyllä loppuun asti. Tämän pitäisi olla vähän niinku tälleen näin taputeltu tän. Tämäkin on huvittava, että one hit KO, it's not very effective. Joo, ei, ei se kyllä oo. Ei se vissiin sitten ollut kauhean hyvä. Ja Pressaltahan me saatais normaalisti tuolta matkaa Master Bowliin, mutta nyt me jätetään sen. Sen sijaan me käytän tältä rakennuksesta hakemassa vähän jotakin muuta hauskaa. Joo, ei ole tarkoituksena kaapata mitään, niin... Ja valitettavasti ei voi muilta treenereiltä kaapata, niin... Sieltä saatiin jarkkua. No. Tämä näppäimistä tykkää vähän enempi tehdä noita klikkailuja. Joo, ja tää saadaan sitten toi Rock Slidein päälle. Paljon varmempi ja vahvempi liike. Ja sopii meidän käyttötarkoituksiin. Tässähän välissä me voitaisiin esimerkiksi puhua semmoista asiasta, mikä on stub. Eli mikä se oli? Same type attack bonus. Eli mitä se siis tekee? Pokemonilla on omat tyyppisä, mutta myös kaikilla iskuilla on omat tyyppisä. Jos Pokemon käyttää iskua, joka on samaa tyyppiä kuin Pokemon itse, se saa automaattisesti 50% damage boostin. Jartkuake on jo valmiiksi, saan 20 damagen isku, joten se nousee siitä 180. Tämä on kyllä aika röyhkeetä. Herätettiin toinen hyviltä uunilta ja lähdettiin karkuun. Nep. Tää bike road on vähän suorempi ja virtaviivaisempi kuin muissa geneissä. Ei tarvit tapella. Onkos tänne predictioni? Joo, itse asiassa me ollaan ihan kotsillään safarilla. Joten voisit laittaa tämän meidän... Mikäs se oli? Kooka predictionin. Ja predictionihan on siis aiheesta, että... Mä vois kerro ihan kohta, kun mä klikkailen nämä oikeat vaihtoehdot tästä läpi. Joo, eli predictioni on siis se, että... Selvitäänkö hengissä, tai pikemminkin käyttääkö Kogan viimeinen Pokemon Weezing self-destruktia. Teoriassa todennäköisyys sille
pitäisi olla, onkohan se 1-5. Mutta minä olen näihin minun runin aikana huomannut, että se on ehkä pikemminkin 90%. Jostain kumman syystä se tykkää paukuttaa sitä hyvin usein. Joo, eli sieltä tuli kysymys, että kestääkö repeli tietyn määrän ruutuja? Kyllä. Repeli kestää, Super Repeli kestää muistaakseni 100 ruutua. Savaritsonilta käytti hakemassa kultahamppaa sekä HM3. Ja kultahampaat voit niin palauttaa HM4 vastaan. Ja nää on Surf ja Strength. Tossa on hyvä optimisaatio flylla. Lennettiin kirjaimellisesti yhden seinän yli, tosin että se säästi aika pitkä matkan. Ja nyt aletaan sitten näyttää, että mitenkä kova tämä meidän hommama Earthquake on. Se on pakko hommata ennen tänne tuloa, muuten mä en saa tätä alas. Ja vielä varmistus, että oikeasti kuolee. Critical hitti. Hyvä, että niitä tulee edes jossain vaiheessa, vaikka niitä ei enää olisi tarvinnutkaan. Alussa ei ihan kauheasti näkynyt. Ne näkyy kaikilla varipaleteilla. Tätä hypnoomea ilman krittiä saa hengiltä yhdellä iskulla, mutta sehän ei sinänsä haittaa, koska hyvin usein tämä hypno ei mitään hirmu vaarallista tee. Paitsi nyt sen konfusio aiheutti meille konfuset, mutta ei onnes käynyt sen vakavampaa. Ja sitten mennään katsomaan, että mitä tapahtuu Koogalla. Ensimmäiset 3 Pokemonia hyvin helppoa. Täytyy vaan muistaa, että painetaan Earthquake 3 kertaa. Otako ylös monta kertaa oot painanut? Voit ottaa ylös. Ensimmäinen.
Meni sekaisin. No, sitten herra Visingia vastaan me painetaan R-kuokkeen neljännen kerran, mutta ilman krittiä se ei riitä. Sitten jännitetään, että mitä se Visingi päättää tehdä. Jahas, sieltähän saatiin self-destruct. Hetkinen, mä selvittiin hengissä. Mikä se äänestys nyt oli? Käyttääkö self-destructia vai selviikö Nidoking hengissä? Mä laitoin vaan, että Kooka ekalla. Aina ekalla. Kooka menee aina ekalla. Sillä ei ole mitään merkitystä, vetääkö se self-destructi vai ei. Self-destructista riippuu hyvin usein, vaan se selviääkö Nidoking siitä hengissä. Jollakin tuurilla Nidoking selvisi nyt siitä hengissä. Nyt tehdään tässä tämmönen pieni stratti. Lennetään Celadoniin, käydään siellä parantamassa meidän Pokemonit. Lennetään sieltä Palettaoni, eli sinne mistä me lähdettiin liikkeelle. Vähän semmoinen alkaa olla jo ongelmassa tämän, että P-tä painaa väärissä paikoissa. Mä kyllä näken yksi minuutto. Kauheita, kun kaikki on samassa menussa. Tai inventori. Nyt on tässä enää periaatteessa jäljellä vaan gymleaderi Rushi. Tosin ensin meidän pitää käydä Pokemon Mansionissa. Tuo Blainen Gymihän ei ole vielä auki. Me tarvitaan sinne avain, joka löytyy täältä. Ja tämä on ehkä niitä paikkoja, missä pikkuskidina on mennyt sekaan sitä, mitä pitää tehdä ja minne mennä. Ja täällä on eräs kohta, joka ei kyllä todellakaan näytä siltä, että siitä tarvisi mennä. Ja täällä on näitä piilotettuja kytkimiä. Ja oliko vihjeitä? Vai oliko, että Kolumbihalla vaan kysyttiin, että hei, miten te olette vetänyt sen? Kolumbihallahan sitä kyseltiin aina just kaikkea, että hei, tiesittekö, että mevin voi saada ja kaikkea semmoista. Jaha, erittäin harvinainen Weezing Encounter. Vaikka meillä oli Super Repel, mutta Repel, sehän itse asiassa ei estä kaikkia encountereita. Se estää vaan encounterit pienempi levelisten Pokemonien kanssa. Tuo Weezing oli samanlevuinen kuin me, joten me saatiin sitä vielä encounter.
Ja sitten vedetään tässä tämmönen, no, päästäkään tuota kautta. Vedetään tämmönen pieni tietovissa. Eli joka huoneessa on tämmönen tietovisa. Sieltä kysytään oikein väärin kysymys. Siihen on vastattava. Vastataan oikein, me päästään eteenpäin. Vastataan väärin, meidän on tapeltava treenerin kanssa. Ja vaikka voi näyttää striimissä sille, että kaikki vastaus on oikein, niin itse asiassa ei. Väärissä kohdissa mä vaan painan B:tä, se lasketaan väärin vastauksessa. Voddovi on nukahtanut. Hyvää yötä, Voddova. Siinä on herra Blaine. Ja Blainehän pitäisi olla millä tavalla ongelma, koska meillä on hyvin vahva Earthquake. Blainen tulityypin pokemoneja vasta. Ehkä ainoa mikä näistä voi selvitä yhdestä iskusta on tämä viimeinen pokemon Arcanine. Joo, ja Arcaninella ei pitäisi olla mitään, mikä vaikuttaa meidän mahdollisuuksiin päästä tätä kymiä läpi, niin eipä haittaa. Ehkä kritti Fireblasti voi aiheuttaa, mutta mitä nyt semmosia tämä voisi heittää? Kyllä siinä vaiheessa tarvii jo taas ottaa se ylimääräinen missikin. Jaa. RNG:tä välillä hyvääkin suuntaa. Näin vaihteeksi. Joo, tosiaan nyt on tää on vaan tätä. Käydään hakemaan puuttuvat pätkät, kun ollaan käyty kaikkialla muualla plotpointeissa, niin saatu kaikki tarpeelliset HM:t. Elikäs puuttuuko me kaksi pätkää, elikkä tämä ja sitten Sabrina. Itse asiassa kolme. Tämä Sabrina ja Giovanni. Aivan. Ja itse asiassa Sabrina voi aiheuttaa vähän ongelmia tämän turvallisuuden nimissä, laitan sinnekin save pointin. Alkasam on vähän semmonen, että se saattaa tehdä, jos huonolle päälle sattuu, niin vähän juttuja. Ja se saattaa outspeedata, jolloin kritti psychikki vetää kyllä meidät hengiltä. Mutta tässä oli nyt ihan syykin sitä, että miksi me käyttiin Blaine vetämässä ennen Eerikkaa. No syy on se, että me haluttiin ihan varmasti one-shotti Icebeamillä. Koska näillä on aika paljon nukutusmahdollisuuksia ja niitä me ei haluta. Täällä kysytään chatissa, että pelaako tämä mainio herra Pokemon Go:ta tällä tietämyksellä? Valitettavasti en pelaa, mutta
Pokemon-fanina kyllä olisi ihan mielenkiintoista kokeilla niitä myöhempiä generaatioita myös. Sitten, Tela, onko tullut mitään asia selvä. Joo, nyt on myöhä, mutta muistakaa, huomenna on vielä täyspäivä tulossa ja jäätävä loppuhuipennus ja lahjoittaa voi ja kannattaa. Mene hyvän tarkoitukseen ja kun tarpeeksi saadaan, niin saadaan Jave itkemään tulisilla suolakurkuilla ja lahjoitusten määrästä tietenkin. Lähetyksen määrä, en muista, mutta hyvä määrä. Eli Sabrina, eli Psychic-tyypin kouluttaja. Ja tällä on aika paljon näitä Psychic-pokemoneja, jotka luonnollisesti on hyvin suurella spesiaalilla varustettuja, mutta hyvin pienellä defensellä. Eli meidän Earthquake lyö niistä läpi hyvin lujia. Ainoa mikä tässä nyt pelottaa on se, mitä viimeinen Pokemon Alakazam voi tehdä. Pelottavia tilanteet on varmaan Gritti, Psychic, jos se outspeedaa meidät, tai Reflekti. No Reflekti ei nyt mikään ihan pahin mahdollinen tilanne oo. Mä en vaan one-shotata sitä silloin. Psywave ei pitäisi saada alas eikä saakka. Gen 1 Psywave on vähän mielenkiintoinen liike. Se tekee random määrän damakee nollasta tekijä Pokemonin leveliin asti. Eli sillä on myös mahdollisuus tehdä osuessaan nolla damakee. Joo, ja tossa aiemmin tuli mainittua, että Psychic on vähän erikoinen Gen 1, koska ei ole weaknessia muutenkaan. Ja siinä Klapi sanoi, että iso SP-attakki, niin kyllä muistaa, että se oli tosi kova kasuaalipelaamisessa. Itse asiassa Psychicilla on tasan yksi heikkous Gen 1, ja se on hyönteistyypin iskut, mutta miksi tämä ei ole kovin iso ongelma? No sen takia, että Gen 1 hyönteiset on hyvin heikkoja. Nyt tässä ruvetaan lähestymään viimeistä gym-leaderiä Giovannia. En tiedä, mä täs save pointtia tohon Giovannille. Siinä voi käydä semmonen hyvin harvinainen tilanne, että Dugtoria outspeedaa meijät ja vetää jonkun kritti kaivamisen. Yhden kerran on tainnut semmonen tilanne käyvä. Tääkin vaikuttaa sitten tämä meidän Nidoking on tällä kertaa aika vilkas kaveri. Tämä ei todennäköisesti one-shotata, se ei nyt haittaa. One-shotata näköjään, aika siinä sitten. Saat olla vaan hyvä rooli. Koska Pokemonissahan iskut tekee sitä damakesta, minkä ne voi tehdä, niin plus, miinus, ihan pikkusen. Ja se on aina se pieni vaihtelevuus. No, ei voida selvittää, koska kriitti. Nyt tähän tämmönen kikka, että käydään resettaamassa näihin trainerien paikat.
Meidän päästään nyt nopeammin kävelemällä tätä kautta sinne Kiovannille. Muuten meidän olisi pitänyt mennä tuota hiasta pyörimisreittiin. Joo, ei oo hopslidea tässä pelissä. No niin, ja kolmas kohtaaminen Luigi-Lasagneten kanssa, ei kun Kiovannin. Täällä taas prepataan hiuka. Ennen kuin taas pitää Doctorio saa aikaiseksi. Näköjään me outspeedataan hyvin, eli se näköjään, että tuo outspeedaa meidät ainoastaan, jos meidän speedi on rollannut hyvin pienessä. Ja siellä on meidän serkku poika, toinen Nidoking, ja mehän näytetään sille, että kumpi on parempi Nidoking. No niin. Pistä Tela muuten se neloskanava kanssa mutelle, kun et puhu mikkiin. Noniin. Ei kuulu vaan yskäsy. No niin, eli nyt pitkällisten Pokemon-seikkailujen jälkeen me ollaan saatu itsellemme kaikki Pokemon-merkit tai nämä kymien merkit. Ja mitäs tässä sitten enää on jäljellä? No, Pokemon League. Joo, mennään tuota voitontien kautta sitten, kun tää meidän rakas ystäväisemme ollaan tästä näin pistetty matkalle. Ja tätä vasta me voitais ihan prepata kaikella, mitä meillä on. Missä meidän... Siellä oli X-Packit. Laitetaan ne siihen. Muistaakseni tämä Pidgeot ei oikein voi mitään muuta tehdä, kun spämmätä agilityö. Täällä on hyvä AI. Agilityö on Psychic-liike. Se spämmää vaan sitä. Joo, AI vaan preferoi näitä erittäin vaikuttavia liikkeitä. Aluksi voisi luulla, että se on vaan ihan pelkästään preppi mielessä AI:lta, mutta ei. Joo, nämä paljon järkevät prepit tuli, oliko se kakkos- vai kolmosgeneraatiossa? Mä generaatio ykkösen preppaamiset on vaan hyvin pitkälti randomia. Ja tuossa he agilityö käytettiin ihan vaan sen takia, että se on psychic-tyypin isku, joka on vahva meidän Nidokingia vastaan. Hyvä AI. Ei jostakin kumman syystä ota huomioon, että onko isku vahingoittava isku vai joku muu. Eli nythän tässä ollaan viittä taistelua vaille valmiita. Joo, ja täällä näytetään meidän passit jokaiselle, että ollaan käyty täällä joka ikisessä paikassa, saatu leimat korttiin ja... Thank you.
Siellä on vahtajaa myös uimassa, totta kai. Mikäs ei uimassa olisi vahtaja. Kahdeksan tunnin työpäivä voi olla aika pitkä järvessä. Kieltämättä. Sitten on vielä pikkuinen putsle. Itse asiassa muistaakseni kolme pientä putsulle, kun neljä. Jep. No varmuuden vuoksi. Repeliä lisää. Tuolla noin nopeasti kattelin näitä enkonttereitteja. Täälläkin vaikka on vaan 10% enkonttereitti, niin pitää muistaa, että se on joka ikisellä taililla. Ja vaikka me vaan käännytään, niin se laskee sen vielä yhdeksi stepiksi. Muistettiin vielä ihan tuossa viime tinkkaa kääntyä oikealle kohdalle. Huomasi, hyvä pelastus. Täällä kysytään, että mitä Repel tekee? No, se on hyttysmyrkky pokemoneille. Elikkä pitää villit Pokemon tappelut poissa meidän ruudulta. Säästetään järkyttävästi aikaa ja hermoja. Joo, yksi semmonen villi encounteri, vaikka mä juostan siltä pois, niin kyllähän se varmaan joku päälle 10 sekuntia vie silti. Tossa on portaakka, jos mä mentäisin niitä ylöspäin, niin siellä olisi yksi Gen 1 legendaarisista linnuista nimeltä Moltres. Harmillisesti meillä ei ole käyttöä Moltresille, eikä me otettu edes mestaripalloa, niin jätetäänpä sinne munimaa. Oho, nyt lähti väärään suutta. No vähän vauhtia sieltä. Joo, pienet lisää vauhtia. Kohta on jäätävä momentti. Mennään seinästä läpi. Jep. Tässä alkaa olla sitten viime hetken valmistelut eliitti nelikkoon. Käydään tallettamassa yksi kappale meidän Pokemoneista, eli meidän Squirtle, minkä takia se säästää ihan pikkusen aikaa tuolla myöhemmin. Joo, tosiaan tää kaikki aika, mitä tuohon talletukseen meni, säästää silti aikaa, koska kun päästään elitten neuvonen läpi, me käydään läpi Pokemoneja, ne kestää paljon kauemmin. No, tää vissiin myyä pikkusen asioita. Mitäs mä myyn? Onni. Mä paralaishiilipoikkeen.
Otetaan sen tilalle 2 full restorea. Tämä on taas maratonin turvallisuutta. Ja koska ollaan kovia poikkeja, niin tähän ei taa lennellä. Ja nyt tehdään semmonen stratti, jonka minä olen ristinyt pulustratis. Ajatellaan, että otetaan meidän vahvin Pokemoni, eli Farfetch'd. Oho, se ei ollutkaan kovin vahva. Syy tälle siis oli se, että tämä Lorelein Dewgong AI on vähän mielenkiintoinen. Vaikka sillä on hyvä AI, se silti tuo Dewgong tykkää käyttää toisella vuorolla restiä. Joten sillä, että me uhrattiin tuo pulu, niin me saattiin se ensimmäinen vuoro ilman vahinkoa selvittyä ja saattiin toisella vuorolla prepaattua. Ja sen jälkeenhän tämä on enää vaan Thornrillisviippi. Ja maratoniturvallisuuden vuoksi taidan Agathalle tehdä poikkeuksellisesti ihan varmuustallennuksen, vaikka siellä ei pitäisi olla mitään, mikä olisi pahaa, mutta Agatha on aina vähän lottoomista. Jaa, lotottohan tässä nyt onkin koko runi. Ei vaan niitä voittoja juurikaan. Siihen vedetään yksi kappale eliksiiriä, saadaan Thornrillit takaisin. Agatha tosiaan vähän lottoomista sen takia, että sillä ei ole millä tavalla hyvä AI. Se on jostakin kumman syystä random AI. Se käyttää ihan satunnaisia liikkeitä. Ja sen lisäksi sen Pokemoneista osa on haamuja, niin me ei periaatteessa pystytä Thornrillille tekemään niihin mitään. Ja Agatha sen lisäksi johtaa sen ensimmäisellä Gengarilla, en ihan väärin muista. Niin sitä vastaan ei oikein uskalla prepaata, koska me voidaan saada hypnoosista päin naamma. Taikatempo heitti aika paha. Paljon on mennyt tunteja tähän peliin. Se on vaikea mitata, koska ei enää varmaan löydy mistään. Kuka paljon on lapsena pelannut, ja sitten tääkin olisi vaan arvio, että kuka paljon on mennyt sullakin speedrunnaukseen, niin kuin kaiken kaikkiaan. Joo, nyt se viimeinen prediction. Joo. Väittäisin, että useita satoja tunteja. Eli tämän kerran predictioni sisältää sen, että tuleeko softwaresettiä Lancella? Ja minä voin tähän jo antaa todennäköisyyksiä. Todennäköisyys sille, että tulee softwaresetti Lancella, on noin 13. Kyllä, 13%. Jaha, sieltähän taattiin jo hypnoosia naamaa. No, korjattaas tilanne. Meillähän on täällä tämmönen huilu, mitä mä voin soitella. Ja se todennäköisyys siis tulee siitä, että Gyaradosin critical chance on, no itse asiassa heti sitten supersoniikittiin vielä, se on noin 16, ja sen lisäksi, ei oli se vähän isompi, en muista ihan tarkkaan paljonko se oli, mutta sen lisäksi todennäköisyys sille, että Hydro Pump osuu,
se taisi olla 70%. Eli jos ne kaksi tapahtuu samaan aikaan, niin me ei pystytä tankkaamaan sitä. Ai. Pystytkö lukemaan tämä full restorete? Pystytään, hyvä. Tässä nähdään, mikä on tämä... neljäsken yksi missi. Ja tässä nähtiin se, että mikä tämä Agatha Random AI on. Hereillä olevaan targettiin 2 kertaa Dream Eater. Tosiaan Klappi justiinsa sanoi, että neljäs... ensimmäisen kenen missi, ja jos he missasivat aiemmin selityksen, niin nämä iskut, mitä me lasketaan, että mitkä on missannut, ne on 100% akkurasilla. Mutta koska Gen 1 on vähän hassu tota matikan kanssa, niin on 1/256 chanssi missata, ja näitä on tapahtunut jo 4 kertaa. Tässä on semmoinen pikkusen hankala tilanne. Hetkinen, missä mun raika tuolla. Koska mä otin vahingossa vaan 2 full restorea. Koska mä olisin halunnut käyttää ennen tätä yhden plus, ennen raivalia yhden. Joten minä testaan, pystynkö minä tankkaamaan näillä hopeilla hydropumpin. Pystytähän me. Yes. Ping, ping. Ja sitten ihan pikkusen vielä steroideja. Käytetään speedi sen takia, että me halutaan outspeedata. Vähän myöhemmin tulee vaan aerodactyl. Nyt tällä ei periaatteessa enää ole mikään muu kuin Gen 1 missi, mikä voisi tehdä tuhoa. Ja tämä ei tuhoa tullut. Lance saatti alas. No niin, se meni näppärästi. Ja sitten viimeistä viedään. Parannella haavat meidän full restorella. Eli viimeinen raivali fightti, mutta aika ei ihan vielä pääty siihen, että me saadaan raivali alas. Meillä tulee vielä yksi pieni tarinasessio ja sitten viimeiset katsenet, jonka jälkeen se aika päättyy. Ja tätä vastaan me halutaan käyttämään 2 prepit. Akkurasu ja speedi. Ja sitten ruvetaan sviippaamaan. Thank you.
jos oikein muistan, niin täällä rivali Raidonillakin on Horndrilli. Jos harmi vaan, että ei omista kaikkia X-itemeitä. Se oli Rival Fight. Sitten ihan pienet tarinatuokiot. Koitan saada vielä professori Tammi tänne paikalle. Ja sittenhän tämä on enää vaan tarinatuokiota ajan loppumiseen asti. Ensin saadaan kehut tässä ja meidän Raivalin saa torut siitä, että sulla nyt ei ollut luottoa ja rakkautta sun Pokemona ja kohtaan, ja sen takia sä nyt hävisit. Sillä ei ollut varmaan mitään vaikutusta sillä, että meidän steroidijätti Nidokingi kävi tökkimässä sarvella kaikkia. Eli proffa sanoo meille, että tämä tietsikka tässä pöydällä on se Hall of Fame, mihin mä parhaat tyypit saa nimensä, ja ensin tässä on nämä meidän mukana olevat Pokemonit, niihin kuvat, sitten on meidän kuva siinä, ja sitten kun meidän kuva on käynyt ja ruutu menee valkoiseksi, niin aika päättyy siihen. Mä voin vielä sanoa, että mihin se päättyy. Justi sitä Hall of Famein takia käytiin heittään varastoon. Yksi. Aika päättyy nyt. GG. Se oli ainakin mielenkiintoinen runi, joka suuntaan RNG:tä. Joo. Siellä kävi hyvin paljon huonoa RNG:tä, onnes pikkusen myös ihan hyvääkin. Mutta tämä on ehkä huono RNG missään runissa, mitä mulla on tähän mennessä käynyt, mutta silti kuitenkin reilusti alle estimaten vedettiin. Ja tästä runista kuitenkin saisi vielä joku varmaan parikymmentä minuuttia hyvin pois, jos osaisi kunnolla hyvät menutukset, niin tärkeitä ne menutukset on. Joo. Eipä siinä kai. Käydään. Joo, kiitoksia minunkin puolesta ja kaikille katsojille oikein hyvää yötä, ketkä nukkumaan on menossa, ja sitten vielä huomiselle oikein paljon lykkyä tuleville runaajille. Jaha, mä pistin itteni mutelle, kun tulin tähän näin puhuun toiseen mikkiin. Jees, kiitoksia runista, Klappi. Kiva, että olit täällä. Votkiskin heräs sohvalta. Hei, Votkis, heiluta vähän. Noniin, pääset kohta kotiin. Jees, Klappi voi mennä. Ja jees, mennään nukkumaan. Huomenna jatkuu taas 9:00. Ja mitäs muuta?